Koska tuli viimeksi tehtyä kunnollinen kilpailijanalyysi? Tekoälyä hyödyntäen se on nyt paljon helpompaa ja nopeampaa. Tekoäly, eli AIMO, löytää sinulle kilpailijat, tekee SWOTin heistä, analysoi kilpailijan strategiaa ja vertailee yrityksenne viestintää heihin. AIMO antaa neuvoja, missä voi parantaa. Tietenkin AIMOn ehdotukset pitää aina tsekata ja parantaa niitä omalla ymmärryksellä, mutta kyllä se on pysäyttävää, kun näkee, miten kilpailuun kannattaa vastata. Ollaan rakennettu tekoälyväline botti, joka osaa kysyä ja vetää tilanteen yhteen. Kysymys, onko teillä tekoäly riittävän korkealla prioriteetilla strategiassa? Nyt on aika se sinne laittaa.